Kiitoksia toverit puheenjohtajat ja hyvät toverit. En pidä pitkää puhetta, luen aika paljon tuttuja sanoja täältä ja kerron sitten, mitä mieltä asioista olen. Ruoan hinnan nousu 20%, yhteiskuntasopimus, perustoimeentulon nosto, pakolaiset, euroalueen kurisopimus, Ukrainan sota, porvarihallitukset, sosiaaliturvan purku, sote-uudistus, välillisten verojen nosto, valtionyhtiöiden myynnit, Talvivaara, posti, VR, koululeikkaukset, rakentamisen homeongelmat, öljyn hinnan romahdus, Kreikan tukipaketit, isäntämaasopimus, Naton sotaharjoitukset, harmaan talouden tutkinnan alasajo, suurliittohankkeet, suurkeskusjärjestöhanke, joukkovoimaliike, vanhuspalvelulaki ja viimeisenä kikysopimus. Ei kommunistit ole tehnyt mitään, mutta puheenjohtajisto on ainakin näissä kaikissa sanonut mielipiteensä, tuonut asioita esiin ja koittanut tehdä parhaan mahdollisen. Päinvastoin riveistä lipeä ihmisiä niihin riveihin, jotka suosii ruohinnan nousua, suosii valtionyhtiöiden myyntiä, suosii luonnon tuhoamista. En tiedä, onko kauhean tärkeää kiinnittää huomioon semmoiseen asiaan, että kommunistinen liike on meidän yhteinen liike. Niillä pienillä voimavaroilla, joilla me tehdään tätä työtä, niin vielä jokuset jäsenet jättää käyttämättä sen pienen velvollisuuden, jättää jäsenmaksun maksamaan. Se on pienimmillään vissiin 20 € niille vähätuloisille vuoden kuuluminen puolueeseen. Pidän erittäin törkeänä sitä, että jäsenistö ei huolehdi jäsenmaksuista. Se on eri asia toimia puolueessa muulla tapaa, mutta jäsenmaksu pitää huolehtia. Ja ammattiyhdistysliikkeestä sen verran, että nyt metalli viimeisenä hyväksytään kikysopimuksen. Olen ollut 10 vuosia ammattiyhdistysliikkeen aktiivi. Ja kikysopimus, kun tehtiin, niin ensimmäisen kerran ammattiyhdistysliikkeen historiassa työaikaa pidennettiin, ruvettiin tekemään talkoita. Kesälomakorvauksia leikattiin ja monta muuta. Ja nyt ammattiyhdistysliike kuvittelee kykenevänsä taisteleen tulevaisuudessa jäsenistön eduista, kun hallitus on saanut tahtonsa läpi ja EK:n ääni kuuluu nyt myös SAK:ssa. Meillä kommunisteilla on nyt erittäin vaativa tehtävä. Meidän on kerättävä ne kommunistit, jotka vielä on ammattiyhdistysliikkeessä mukaan, ja tehdä niitä aloitteita, joilla palataan takaisin edunvalvonnan tielle. Ei voi olla niin, että leipäpalaa pienennetään päivä päivältä ja sen hinta nousee päivä päivältä. Siellä tulee naru vetävän käteen.
On kohtuutonta ammattiyhdistysliikkeen johdon vaatia pääluottamusmieheltä, että vaadi toveri tuleen ammattiyhdistysliikkeen jäseneksi, jotta he voivat laskea jäsenen palkkaa, pidentää työaikaa ja lyhentää lomia. Näin ei voida jatkaa. Toverit, me olemme tärkeällä paikalla. Nyt lähdemme sinne ammattiyhdistysliikkeeseen mukaan, jokainen omaan osastoonsa ja jokainen tekee sitä työtä siellä niin, että se näkyy. Siellä pitää näkyä kommunistia. Ja viimeisenä haluan sanoa kiitokseni kaikille puolueen jäsenille, puheenjohtajille ja pääsihteerille ja tiedonantajalehdelle. Olen toiminut 3 vuotta puolueen varapuheenjohtajana, mutta koska toveri Herkku Hernesniemi menehtyi viime syksynä, on työmääräni kasvanut niin suureksi, että joudun vetäytyä varapuheenjohtajan paikalta. Ja toivon, että jatkaa samalla linjalla tukien tulevia puheenjohtajia ja puolueen toimintaa. Kiitos. Kiitos, Pauli Sarkvist.